Kyllä siitä varmaan kun syyhyn saa. Alkaa kutittaa tuo mänti. Viimeisit signat. Täälläkin on, kato, patikkihousuja. Mutta ei oo jumbo. Kato, tuolla on tämmösiä sotilaita. Patsas sotilaita. Ei, kun patsaat. Tää duriani duriani juomaa. Joo, mutta oikein. Pitkään mä käyn, kun eikä nää ole. Kymppi tonne.
Kaikki juttu. Ja 5000 tunnilena. Ei paljon. Jos haluaa, voi ottaa. Joo, ota sen. Tämä, tommosen on Mentos. Mentos, sari, mikä olisi? Mitä sä tykkää enemmän? Saa ihan mitä tahansa. Haluatko KitKat? Mä haluun tämän KitKat. Joo. Demo. Parfiumi. Kato, kaloja myydään tämmössä pulloissa. Missä on hamsteri? Itu makannya apa, Pak? Ini pel. Thank you.
Siellä on leipää. Ja riisi. Mikä tuo? Tää on sokeri. No, tuo on parempi. Vai? Tää. Mikä? Taistelukala. Niin, taistelukala. Mikä siinä? Rimakasi. Jee, Sami, Sami. Vähän vaarallista. En minä tiedä. Viittiikö semmosella sitten mennä? Täällä olisi mäkkäri. Jos sä haluat mäkkäriä tonne hotelliin, niin... Mennäänkö me tota... Mihin nyt?
Mikä se on? Joku feikki minissä. Lähdetään sitten pois. Aika vaarallista. Mä, sulla on tevät hikiä. Jee, jee.
Miten? Ei vittu, en minä mahu täältä. Mihin minä menen? No en mä siitä mahu. En mä mahu siitä. Mihin tästä nyt pääsee? Mihin sä menet? Kyllä ihan itse murhaa. Pääsee kun menee. Varo.
Pitäisköhän täältä sittenkin ottaa jotain